kalaan taas tie käy. Ai, ai että oli komea. Ai että oli komea isku. Näin oikein tuosta kun sivusta. Sivusta iski tuo haaki. Pitti kokonaan suussa froki. Voi hyvänä aika haaki sinua. Koko froki suussa. Sieltähän se lumppeikosta iski frokiin. Menikö lumppe? Elähän nyt menee sinne tuohon. Se saatanan lumppe. Ei vitun pikkupaska. Sä olet niin pieni, että sulta puuttuu pallit. Sä olet niin pieni, että sulta puuttuu pallit. Mitenkä sinä oot nyt se? Puuttuu pallit. Sä olet niin pieni, että sulta puuttuu pallit. Ui vittu! Voi vittu tää säikä! Hoho! Oi perkele! Hoho! Voi hyvää päivää! No niin, nyt. Vieläkö toisen kerran perkele tulit? No raahotu nyt hyvä mies. No. On. Minut sääkkätit, saatana. Perkele. Tuollaan tulet pomppimaan perkele, kun minä... No niin. Noin. Huh. Kyllä se vaan MPO Froki toimii. Tänne ei oo popperi. Popperi ei oo toiminut, mutta Froki toimii. On se vittu. Kyllä minä rakastan. Minä rakastan tätä uistinta. On se kyllä vittu. Huh. Ei vittu mikään lirppi saatana. Nyt otti tuohon toisen värisen frokiin. Toisen värisen frokiin. Elikkä tuohon väriin. Tuommoinen niinku luonnollinen sammakon väri. Mitäs täällä on tulossa? Pikku kuhaattaa. Affen. Kumpi kuhaa tämä varmaan on? Ho. Se joku sintti täällä. Pikku kuhaa. Vittu näytti ahvenelta, saatana. Nyt on joku. Ja se on haaki.
Tuommoinen parin kilon mötkälä. Ratlini pinnospuu. Se oli semmonen kuva. No tuolla nyt siinä rajamaalla, että... Rajamaalla, että oliko... alimittainen vai ei.